Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. Pelkät paskapuheet eivät riitä ja sen tuon paskan vuoksi Euroopalla on nyt jo pidemmän aikaa ollut aika paska hetki. Ja se tarkoittaa tietysti sitä, että sen tuon paskasta on otettava vastuuta. Ui, kalan viikse hauskaa! No niin, varma joo. Hey, it's Tyra B running in the NY street with 4 chicks in green and they all looking me. No niin, onko kaikki tarvittava mukana? Makkaraa. Kyllä, opettaja. Suklaata. Kyllä, opettaja. Olutta. Kyllä, opettaja. Ja minulla on GPS-paikanin sovellukseni. Mitä varten? Siltä varalta, että syys. Miten niin syvys? Me kiipeämme mäen huipulle. Ja laskemme allemme. Aivan oikein, Juho. Jee! Dragon Balls. Tahtoisin Super Saiyanin. Saamasi pitää. Stop this! Miten se sen teki? Sillä on mun pöyty, vaasa, kulli ja alushousujen taitokirja. Ja tää tyyny on tyyny. Me luulemme, että tulokkaat ovat persuja. Kusi. Yhteiskunnan viholliset 1 ja 2. Huustista. Äiti, tuli kirje. Jumalauta! Tässä on lakki. Mennään. Lukemia. Hirsikka, peruna, muussi, tomaatti. Homo. Kappaleiden alkuperä on etsittävä auringosta. Matka vie helvettiin ja sieltä kuolemaan. Auringon sisus on valtava paskakasa. Vetyytimet harrastavat kuumaa seksiä. Samalla osa massasta muuttuu energiajuomiksi. Aurinko menettää joka sekunti 4 miljoonaa aivosolua ja tekee henkisesti itsemurhan. Mutta hehkuu siitä huolimatta vielä toiset 5 vuotta. Nyt takaisin asteroideihin. And that you could, for example, have the power within one night to dream 75 years of time. And you would naturally, as you began